Joo, tässä taas. Otetaan toinen toimittajatarina. Tässä tapauksessa Pulitzer-palkinnon voittanut toimittaja, tässä Glenn Greenwald, joka oli yksi niistä merkittäviä, jotka paljasti tämän Yhdysvaltain vakoiluskandaali Snowdenin lisäksi ja muuta vastaavaa. Ja tämähän oli merkittävä tilanne, jossa paljastui niin kuin Yhdysvaltain urkinta myös liittolaisia ja muita kohtaa, mitä se myös omaa kansalaisia ja muita valvoo sinänsä, kun on isoveli valvoo meininki. Ja tämä toimittaja sinänsä, no, sai siitä palkinnon ja osoittaa sinänsä, että on jotain tekee sinänsä toimittajien ja tiedon saamiseksi yleisölle. Mutta kuten aina, mitä tehdään, jos se kertoo tietoa, josta joku ei tykkää? No, se pyritään vaientamaan. Ja tässä on mielenkiintoinen tilanne sinänsä, että tämä Pulitzer-palkinnon palkittu journalisti oli perustanut aiemmin Intercept-nimisen uutistoimistoja tai lehteä ja mediatoimiston. Ja se joutui nyt eroamaan, koska tämä Intercept-media ei halunnut julkaista sen juttua, jonka se teki, kun se tutki presidenttiehdokas Bidenin niin kuin tätä läppäriskandaalia ja muuta vastaavaa. Ne vaatii, että sitä juttua editoidaan, mutta kun sitä ei tehty, niin no, ne ei julkaissut sitä. Ja tämä mies päätti periaatteen mukaan, se erosi. Miettikää, tämä Pulitzer-palkittu toimittaja tekee oman lehden, ja tämä lehti päätyy sensuroimaan häntä. No, merkillistä siinä, että miten se sanota menee, että olet kuolet joko sankarina tai elät tarpeeksi pitkän aikaa, että sinusta tulee roisto. Siis ainakin joillekin. Tässä tapauksessa nähtävästi tämän lehti tai siinä lehdessä olevat niin kuin toimittajat ja muut vastaavat päätti, että meidän perustaja ei saa tällaista kertoa, että tämä on niin kuin väärin ja muita. Ja päätti, että se sensuroillaan ja sitten se päätti erota sinänsä. Eli tämähän on aika mielenkiintoinen tilanne tässä vaiheessa. Eli tämä kertoo kai sinänsä, missä nykyinen media on, että kuplat ovat hyvin vahvoja ja kukaan ei halua, että kuplaa rikotaan. Ja tässä tapauksessa ne heittää oman perustajansakin pois sinänsä tai pyrkii sensuroimaan sitä, jos ne katsoo, että se rikkoo jotain tapoja tai muuta vastaavaa. Mutta voihan ne olla niin kuin omasta kuplasta katsottuna, ne on varmaan katsoo, että ne on oikeassa sinänsä, että tämä on sensuroitava ja muuta, että me emme hyväksy näitä, koska emme pysty vahvistamaan lähteitä tai muita vastaavaa. Mutta tietysti se olisi uskottavampi, niin kuin, jos ne ei olisi aiemmin tehnyt Trumpin, joka puoli epäilyttävä uutinen on julkaistu etusivulla ja muuta vastaavalla. Ja nyt niin kuin Yhdysvalloissa huomattiin, osa Bidenin niin kuin demokraattisesti kalleilla olevia lehtiä, niin ne kieltäytyy julkistamasta sitä. Ja tässä on sitten jopa omas perustamas lehti sulkee sun suus mieluummin, kun antaa jonkun puhua vastoin niiden omaa kuplaa. Tämä on ihan niin kuin aika mielenkiintoista. Ja tämä todella tapahtuu. Mä rupesin nyt miettimään, että tätä tapahtuu maailmalla. Tapahtuuko tätä Suomessakin jossain määrin, että osa journalisteja tai toimittajia niin kuin niin, että me ei julkaista joitain uutisia ja sitten pyritään salaamaan se ja muuta ja esittämään erilainen näkemys siitä, tai jollain tavalla vaan vaieta siitä. Miten se sanoo? Jos puu kaatuu metsässä, mutta kukaan ei kuule, niin kaatuko puu? Tässä tapauksessa korruptioita ja muuta vastaavaa. Jos kukaan ei näe, että kuule sitä, niin eihän sitä tapahtunutkaan. Eikö ole aika hienoa sinänsä? Ja tämä on nykyaikaa. Eli aina kun kuuntelette tai katsotte tai luette jotain uutisia netissä tai muualla tapana, niin suhtautukaa epäluulolla. Myös tähän. Mitä hemmettiin te kuuntelitte minua?